Ei näy sitä mitään. Kuvaakohan tää? Joo, kuvaa. No niin, hyvää päivää. Päivä numero 6. Lodz. Ja illalla keikka Krakovassa. Katsotaan sitten, miltä muulta seurueesta tuntuu tänä aamuna. Olemme siis lähdössä yöpaikasta etenemään. No niin. Mitäs Toni? No, persekipää. Katkeruus ja krapula. Mutta onneksi tappaneita ei ole näkynyt tällä reissulla. Mikä kumihanskaa on tullut? Ei yksin. Joo, ei tässä. Tänään on keikka. Jopa jee. Joo, eilen ei ollut. Ei. Ei ollut. Hyvä. Joo, ei. Ei ollut, ei. Ja... Joo, ei siinä. Mitäs Timo-Pekka? No en mä tiedä. Jari. Mä sanoisin nyt silleen, että viinat on nyt juotu. Joo, mutta... No more, paitsi Ruotsin laivalla. Niin, ja sitten Ruotsin laivalla tullaan näkemään vakava henkirikos. Vaaka ja tolkuta. Jossa nimenomaan, Viina ja kirves näin. kyllä, Toni Kettinen nimi muutettu. Heitetään vaan Taxi Freen muovikassissa paloiteltuna sinne mereen. Ja sit kellään ei ole mitään muistikuvaa, mutta kyllähän kuollut oli siinä vaiheessa, kun se paloittelu tapahtuu. No niin. Yksinkertaisesti hermo meni. Kyllästyi Kyllästyi Rainbow. Toni Kettiseen Kyllä. Jari Laukkanen nimi muutettu heitti. Lopulta ratkaisi tilanteen Hyvä. tolkuttomalla väkivallalla. Ratkaisu. Hyvä.